Mitä kun oma kumppani satuttaa, niin mitä silloin pitäisi tehdä? Onko tämä uhka vai mahdollisuus? Mä kerron tällä videolla 4 asiaa. 1. Minkä takia konfliktit on itse asiassa mahdollisuus parantaa ja syventää parisuhdetta? 2. Miten omasta pahasta olosta kannattaa puhua niin, että se parantaa suhdetta eikä ole nalkuttamista? 3. Mikä on yleisin miehen ja naisen välinen ero, joka aiheuttaa konflikteja parisuhteeseen? Ja 4. Miten traumojen purkaminen voi pelastaa parisuhteen? Mun nimi on Jenni Turku ja mä autan ihmisiä löytämään rakkauden ja parantumaan traumoista. Jokaisessa parisuhteessa tulee jossain kohtaa eteen se tilanne, että nyt kumppani loukkasi minua. Ja jos sulla ei ole vielä parisuhdetta, mutta haluaisit semmoisen, niin kannattaa tarkastella muita läheisiä ihmissuhteita, mitä sulla on. Että tapahtuuko sitä loukkaamista ja tämmöistä niissäkin. Ja kannattaa kiinnittää huomiota, miten hoidat ne tilanteet, koska se, millä tavalla sä hoidat ne tilanteet siellä, niin sä tulet kuskaamaan sen dynamiikan myös sun tulevaan parisuhteeseen. Siitä voit olla varma. Meillä kuitenkin kaikilla on haavoja. Kaikki me loukkaannutaan jostakin ja me ollaan erilaisia ihmisiä. Me ei loukkaannuta samoista asioista. Se, mikä on sulle pikkujuttu, niin voi toiselle olla tosi iso juttu. No mitäs nyt sitten, kun kumppani loukkasi sua? Niin kohta numero 1. Tämä on mahdollisuus suureen kasvuun ja parisuhteen vahvistumiseen. Nimittäin mä oon oppinut sen, että ei parisuhteet kasva ja voimistu, parane sillä, että ei ikinä ole mitään haasteita eikä ongelmia, vaan ne paranee sillä, että niitä haasteita tulee ja niistä päästään yhdessä eteenpäin tiiminä. Ja sillä tavalla, että molemmilla on kuultu ja ymmärretty ja turvallinen olo. Jos semmoinen olo ei ole molemmilla osapuolilla, niin se alkaa lyödä sitä kiilaa siihen väliin ja alkaa pikkuhiljaa tulee etäisyyttä ja se suhde kuolee. Lopulta erotte, tai jos ette eroa, niin se suhde joka tapauksessa on kuollut. Ja silloin kun se kumppani on sua loukannut, niin hirmu helposti voisi tulla semmoinen olo, että mä vähän vetäydyn ja en halua puhua tästä asiasta, en halua konfliktia. Mutta sitä konfliktikeskustelua ei missään nimessä pidä vältellä, on tosi tärkeää puhua siitä, koska silloin sä näet, kuka se sun kumppani on, miten se suhtautuu siihen, että sulla on paha olo, ja miten te pääsette sen asian yli, tuleeko se selvitettyä vai jääkö se ihan auki ja molemmilla tai toisella on paha olla. On tosi tärkeää, että ettei mitään isoja liikkeitä, kuten vaikka muuta yhteen tai mene naimisiin ihmisen kanssa, jonka kanssa sulla ei ole ollut vielä yhtään konfliktia. Esimerkiksi narsistit pyrkii sitouttamaan kumppaninsa tosi nopeasti, ja ne osaa kyllä skarpata siinä alussa ja esittää myötätuntoisia, mutta sitten pian alkaa se totuus tullakin esille. On tärkeää tajuta, että kaikki jaksaa olla silloin mukavia toiselle ihmiselle, kun niillä itsellään menee hyvin. Mutta sitten kun itsellä on tosi paha olla, niin miten sitten kohdellaan muita? Se määrittää paljon enemmän siitä ihmisestä. 2. Miten kannattaa puhua omasta pahasta olosta niin, että se ei ole nalkuttamista? Se puhuminen kannattaa tehdä ihan tietyllä tavalla ja myöskin semmoisesta neutraalista tunteesta lähtien, ei silloin kun on hirveä tunnereaktio päällä ja on tosi loukkaantunut olo. Silloin tulee helposti syytelleeksi toista ja se alkaa vaan mennä vähän väärälle mallille koko keskustelu. Ensinnäkin on hyvä kysyä toiselta, että hei, mulla olisi asia, mistä mä haluan puhua, milloin sulle sopii? On kivempi kysyä ensin, niin ettei yllätä sillä vaikealla keskustelulla toista. Siitäkin tulee jo semmoinen kuultu ja ymmärretty olo, että hei, mut kysyttiin. Ja ennen kuin puhut, niin sun kannattaa miettiä muutamia asioita. Ensinnäkin sitä, että mitä tapahtuu, mikä loukkaa sua, mikä on se juttu, mistä sä et tykkää. Ja toisekseen, niin mitä sä haluaisit sen sijaan? Koska jos sä meet vaan ilmoittaa, että tämä juttu ei toimi ja tämä tuntuu pahalta, ilman että sulla on mitään ratkaisua siihen, niin se voi tuntua aika lohduttomalta sille toiselle ihmiselle, että nyt vaan syytellään ja vika on vaan minussa. Sen sijaan, että joutuu miettimään, miten mä haluaisin, että tämä asia menee, niin siinä niin itsekin joutuu vähän ottamaan vastuuta enemmän niistä omista tunteista ja omista tarpeistaan. Ja se voi joskus olla vaikeaa tietää, että mitä mä oikeasti haluan. Siinäkin tulee vähän sitten otettu aika lisää siihen vaikeaseen juttuun, kun lähtee tämmöisestä rakentavasta tavasta liikkeelle, että mä ehdotan nyt jotain, mikä toimisi, niin se on positiivisempaa ja se, mihin keskityt, niin se lisääntyy. Ja kannattaa myöskin miettiä, että
mitä se antaisi mulle, jos tämä asia menisi sillä tavalla, kun mä toivon. Mä annan esimerkin. Se asia, mistä mä en tykkää, niin voisi olla vaikka, että mun mies ei vie roskia ikinä, eikä se siivoo oma-aloitteisesti. Ja siitä tulee mulle paha olo, semmoinen, että mä joudun yksin jotenkin tätä taloutta hoitamaan ja mua ei auteta eikä tueta ja ihan kuin mulla olisi joku lapsi, jota mä joudun hoitamaan täällä. Seuraavaksi mun kannattaisi miettiä, että no, mitä mä haluan? Mitä on konkreettisesti se, mitä mä haluan? Se voisi olla vaikka, että mä haluan, että mies osallistuu puoliksi näihin kotitöihin. Vie roskat joka toisella kerralla ja tiskaa joka toisella kerralla. Niin, ettei se tiskaaminen jää vaikka sitten yö myöhään, kun tiskit on jo pinttynyt. Ja niin, että ne roskat viedään ennen kuin se roskis on jo niin pullolla, että se pursuu joka paikkaan. Se ei muuten myöskään tarkoita samaa asiaa ihmisille, että milloin roskis on täysi, by the way. Ja sitten mä mietin, että mitä tämä antaisi mulle oikeasti, niin kuin syvästi tunnetasolla. Niin jos me jaettaisiin nämä työt tasan vuorotellen, niin mulle tulisi semmoinen olo, että me ollaan tasavertaiset kumppanit. Ja että mä en ole yksin ja että mulla on aina tukea ja apua tämän kaiken hoitamisessa. Ja se tekisi mulle semmoisen arvostetun, onnellisen olon. Jos sä nämä asiat sanot kumppanille, niin kun sä hiffaa, että okei, mikä ei ole hyvä, mikä olisi hyvä. Varsinkin miehet tykkää ratkaisukeskeisyydestä. Ja sitten kun se vielä kuulee, että se oikeasti tarkoittaa sulle jotain, että niin kuin vaikka kumppanuutta ja tasa-arvoa ja tekisi sut onnelliseksi, niin ihan varmasti kumppani, joka susta välittää, niin mielellään tekee noita asioita sun eteen. Se on paljon helpompi vastaanottaa tommonen palaute, kun on vähän pohdittu niitä positiivisiakin juttuja ja ratkaisuja. No kolmas kohta, eli yleinen ero miehen ja naisen välillä, joka aiheuttaa just niitä konflikteja ja riitoja parisuhteessa. Ja kyse on siis siitä, että millä tavalla me tuetaan toista ihmistä. Tämä ongelma ilmenee usein parisuhteessa naisen ja miehen välillä sillä tavalla, että naisella on joku huoli tai joku asia, mikä vaivaa. Ja sitten nainen kertoo siitä miehelle. Ja mies hyvää hyvyyttään yrittää auttaa naista ja alkaa antaa vaikka jotain korjausehdotuksia. Tai että hei, sun pitää tehdä näin, tai elä tolla, että kun tolla sun olisi kannattanut ja mietitkö sä nyt tota ja näin. Jolloin naiselle tulee vaan entistä huonompi olo. Ja sitten miehellekin tulee paha olo, kun hän huomaa, että no, ei mikään niin kuin kelpaa, mitä ihmettä mä yritin vaan auttaa. Miehet on yleensä aika semmosia rationaalisia ja ratkaisukeskeisiä. Eli jos on ongelma, toisella paha olla, niin sitten siihen keksitään ratkaisu, että näin se asia menisi paremmin ja aletaan neuvoa. Mutta useinpa naisella onkin se tilanne se, että hän haluaisi vaan niin kuin tulla kuulluksi, erityisesti niiden tunteidensa kanssa. Kaipaisi, että toinen siinä vieressä vaikka sanoo, että ei vitsi, että mä näen, että sulla on tosi paha olo ja onpa harmi juttu. Ja mä oon tässä sun kanssa ja mä tuen sua, mä autan sua. Jolloin jos se mies alkaa antaa vaan niitä ratkaisuehdotuksia, eikä osaa erikseen huomioida naisen pahaa oloa, niin naiselle tulee semmoinen olo, että ei se kuuntele mua, ei se ymmärrä mua, se ei välitä musta. Ja sitten kun naisella on entistä pahempi olo tämmöisen keskustelun seurauksena, niin miehellekin tulee paha olo ja semmoinen olo, että mä yritän kaikkeni, mutta ei se nainen niin kuin, ei se arvosta mua, eikä se kuuntele, eikä se huoli apua. Ja eihän mä niin kuin osaa, enkä mä tiedä mitä pitäisi tehdä ja ehkä mä en enää yritäkään sit seuraavalla kerralla. Ja nämä sukupuoliroolit toki voi mennä toista päinkin. Mä muistan joskus parikymppisenä, kun mulla oli hyvä miespuolinen ystävä ja hän kerran alkoi kertoa hänen huolia ja mä sitten kuuntelin ja myöskin ehdotin jotain ratkaisuja. Ja sitten hän sanoi, että hei, että ei sun tarvii niin kuin antaa mitään ratkaisuja, että kuuntele vaan, kun mä puhun, että se helpottaa. Mä tajusin, että okei, joo, totta, näinhän se menee. Eli mun yleisneuvo on, että kerro, minkälaista tukea sä tarvit sille toiselle ihmiselle. Jos sä haluat tunnetukea, mutta toinen alkaa antaa niitä ratkaisuehdotuksia, niin kerro sille, jos et siinä tilanteessa, niin myöhemmin ainakin, että hei, mä tiedän, että sä haluat vaan auttaa mua ja sä välität musta, mutta mulla se ei niin kuin jotenkin tunnu hyvältä siinä tilanteessa. Mulle tuntuu silloin paremmalta, että ekaksi vaan kuuntelet ja sanot vaan, että olen tässä. Ei se toinen voi tietää, jos sä et ikinä kerro sille.
Silloin kun me toista ihmistä satutetaan tai loukataan tai ei kuunnella, ei ymmärretä, niin eihän me sitä tehdä yleensä tarkoituksella. Me ei tiedetä, että nyt tämän tyyppinen juttu loukkaisi tätä toista. Älä ikinä oleta, että sä tiedät, mikä toista satuttaa ja mikä ei. Älä oleta, että se tietää, mikä sua satuttaa. Kun sä oot puhunut siitä omasta pahasta olosta rakentavalla tavalla, niin sen jälkeen onkin tärkeät hetket. Mitä tapahtuu? Miten se kumppani ottaa sen vastaan? Ottaako se hyvin sen vastaan? Sillä, että hei, anteeksi, mä loukkasin sua, mä en tiennyt, että toi loukkaa. Miten me voitaisiin tämä asia hoitaa paremmin jatkossa? Vai ottaako se kumppani sen sillä tavalla, että sä syyttelet häntä? Hän on nyt jotenkin viallinen ja hän ei saisi olla semmoinen kuin hän on. Tulee riitaa, tulee hermostumista, tulee suuttumista. Se on vähän paha juttu, jos siinä käy tällä jälkimmäisellä tavalla, koska se tuppaa rikkomaan sitä yhteyttä tosi pahasti ja viemään turvallisuuden tunnetta toiselta osapuolelta. Ja silloinhan se on aika helppo, että jos tilanteet aina menee tolleen hyvin, tai jos ne aina menee ihan huonosti, mutta mitä jos ollaankin sillä harmaalla maaperällä siinä välissä? Välillä sä tuut kuulluksi, sä saat tukea, ja sitten välillä sulle suututaan siitä, että sä tarvit tietynlaista tukea. Vaikea tilanne. Et milloin pitäisi oikeasti huolestua ja miettiä sitten vaikka eroamista? No, semmoisia tosi red flaggeja, eli varoitusmerkkiä on se, että esimerkiksi jos sulla alkaa olla tosi paha olla, selittämätön paha olo, suhde aiheuttaa stressiä. Tai jos sä alat miettiä sitä, että mitä sä uskallat sanoa sinne toiselle ja mitä et, jätät paljon sanomatta. Joskus niitä kahden ihmisen tarpeita ja toiveita ei vaan pysty sovittamaan yhteen. Jos asioista on puhuttu rakentavasti, yhteisymmärryksessä, no ehkä sitä yhteisymmärrystä ei tulekaan, eikä vaan saada selvitettyä asioita, paha olo jatkuu, niin silloin kannattaa miettiä, että ehkäpä pitäisi erota. Asioille voi toki antaa aikaa, ja täytyy muistaa sekin, että ihmisistä kun puhutaan, niin muuttuminen on aika haastavaa ja vaikeaa. Ekaksi täytyisi tiedostaa, että vaikka mulla on semmoinen ongelma ja ongelmakäytös, joka hajottaa tätä suhdetta, ja pitäisi olla halukas muuttamaan sitä käytöstä. Ongelma tuleekin siinä, että se tiedostaminen ja halu muuttua, niin se ei yleensä muuta traumakäyttäytymistä, jota voi olla esimerkiksi holtiton viha, aggression purkaukset. Ja tässä kohtaa, jos halukkuutta on, niin traumojen purkaminen ja traumahoito voi olla tosi merkittävä juttu. Ja mä kerron esimerkin siitä, miten se voi auttaa pelastamaan parisuhteen. Esimerkiksi jos parisuhteessa vaikka mies suuttuu tosi helposti ja aina uhkailee erolla ja lähtee pois tilanteista ja nainen alkaa sitten pelätä sitä, että hänet jätetään ja rupeaa pikkuhiljaa varomaan käytöstä ja sanoja, ettei vaan suututta sitä miestä, mutta alkaa sitten pikkuhiljaa voida huonosti siinä suhteessa. Tämä miehen suuttuminen voi tapahtua esimerkiksi sellaisissa tilanteissa, joissa hän kokee, että häntä kritisoidaan. Ja siitä kritiikistä hänellä nouseekin esiin hylkäämisen pelko. Se osuu häntä semmoiseen vanhaan traumaan. Ja häntä alkaa pelottaa, että hänet hylätään. Ja hän haluaa siitä tilanteesta pois hinnalla millä hyvänsä. Ja voi olla, että haluaa myöskin itse ensin jättää sen toisen ennen kuin hänet jätetään. Koska se olisi liian kivulias juttu, että hänet jätettäisiin. Ja sen takia hän uhkailee sillä erolla. Tällainen ihminen, jos tulee traumahoitoon ja on todella valmis parantamaan ne traumansa, mitkä siellä triggeröityy, niin kun parannetaan se hänen hylkäämisen trauma, niin sen jälkeen se käytös muuttuu ihan automaattisesti. Ei tule enää semmoista triggeröitymistä. Se viha laimenee ja laimenee ja laimenee ja voi mennä ihan kokonaan pois. Ja silloinhan se vaikuttaa parantavasti koko suhteeseen, koska naisellekin alkaa tulla turvallisempi olo ja uskaltaa ehkä alkaa puhuakin vapaammin asioista. No, tämmöisessä tilanteessa naisen on tosi helppo syyllistää miestä siitä, että hei, sulla on toi viha-ongelma, sun pitäisi mennä hoitoon. Mutta mitäs jos mies ei halua mennä hoitoon? Ei kannata koskaan patistaa ketään traumahoitoon, kukaan ei halua sinne mennä. Mutta mitä tämä nainen voisi sitten tehdä, niin voisi olla, että hän tulisi itse traumahoitoon. Ja se olisi tosi hyödyllistä. Koska jos hänellä ei olisi omaa traumaa, niin hän ei jäisi semmoiseen suhteeseen, joka jatkuvasti satuttaa ja aiheuttaa hänelle pahaa oloa pitkässä juoksussa.
Kun tämä nainen tulee traumahoitoon ja katsotaan, että miksi häntä pelottaa puhua, niin sieltä saattaa todennäköisesti tulla esimerkiksi sen naisen oma hylkäämisen pelko ja trauma, mikä on siis sama trauma kuin mikä sillä miehelläkin on. Ja kun naisen hylkäämisen pelkoa ja traumaa hoidetaan pois, niin sen jälkeen naiselle tulee vapaampi ja rennompi olo, uskaltaa olla oma itsensä, uskaltaa sanoa asioita, aiheutti ne konfliktia tai ei. Ja silloin kun naisella on turvallisempi olo omassa itsessään, niin se saattaa joskus muuttaa sen koko suhteen dynamiikan, että miehelläkin on turvallisempi olo ja pikkuhiljaa sieltä sitten sulaa pois ne konfliktit. Mulla on tämmöistä tapahtunut ihan oikeassa asiakastyössä. Ja aivan erityisesti kaksoisliekki suhteessa tämmöinen tulee voimakkaasti esille, että kun yksi parantaa traumansa, niin se toinenkin jotenkin sieltä paranee ja asiat muuttuukin hyvin nopeasti. Ne ongelmat saattaa ikään kuin vaan hävitä ilmaan. Ja voi olla, että se, että naista hoidetaan, hänen traumoja vapautetaan, niin ei sitten muutakaan sitä suhteen dynamiikkaa. Ja silloin täytyy ymmärtää lähteä pois siitä suhteesta, ei jäädä semmoiseen, mikä aina vaan satuttaa tai tuntuu pahalta ikuisesti. Ja siihen kyllä tarvitaan voimaa, että lähtee parisuhteesta pois, varsinkin jos rakastaa toista ja siinä on pitkään oltu. Ja se onkin semmoinen tilanne, mihin ihmiset myöskin monesti hakee multa apua, että pystyisi sen tekemään, kun he näkee, että suhde ei kuitenkaan toimi. Jos et uskalla kertoa sun kumppanille, että joku asia tuntuu pahalta, niin kannattaa vähän miettiä, että mitä sä pelkäät. Pelkääkö sä, että toinen suuttuu, toinen loukkaa sua tai satuttaa ihan fyysisestikin? Pelkääkö sä, että se jättää sut? Pelkääkö sä jäädä yksin? Pelkääkö sä, että sut hylätään? Pelkääkö sä, että sä et koskaan voi löytää parempaa parisuhdetta? Kaikki nämä pelot on traumoja aiheuttamia. Ja ne myöskin kertoo läheisriippuvuudesta. Läheisriippuvuuteen kuuluu se, että ei uskalla tai pysty sanomaan omia rajoja ja omia tarpeita, toiveita. Eli yhteenvetona, silloin kun kumppani loukkaa sua, niin se on suuri mahdollisuus nähdä sen oman tilanteen. Uskallaksä puhua siitä asiasta? Pelottaako sua? Jätätkö puhumatta vai puhutko silti? Ja kun sä puhut, niin sä saat selkeyttä siitä, että minkälainen sun kumppani on ja minkälainen teidän parisuhde on. Jääks asioiden selvittelystä paha olo vai jääks sitä hyvä olo? Oliko se rakentavaa? Ja kannattaa oikeasti puuttua niihin pieniinkin asioihin heti alussa, koska pienet asiat sitten kasvaa yleensä aika isoiksi asioiksi. Jos ei sua tueta pienissä asioissa, niin mahdetaankohan tukea isoissakaan? Yksi viisas ihminen mulle sanoi, että parisuhde on aikuiselämän tärkein ihmissuhde. Ja se tosissaan on, sehän on kaikista läheisin. Ja siinä kuuluisi saada turvaa ja tukea. Ei sillä tavalla, että se suhde stressaa sua ja sua pelottaa, että miten sä voit siinä toimia ja olla. Mulla on semmoisia asiakkaita, jotka on ollut 40 vuottakin tai pidempään huonossa, toimimattomassa suhteessa. Ja se vie kyllä elämästä ihan tosi paljon pois. Että olisi kyllä paljon parempi uskaltaa ajoissa jättää ne toimimattomat kuviot. Tässä oli kaikki, mitä mulla oli tästä aiheesta tällä kertaa sanottavana. Olisi tosi kiva kuulla, että onko sulla semmoista kokemusta, että konfliktit on parantanut parisuhdetta? Tai onko sä nähnyt semmoista tapahtuvaa jollain muilla ihmisillä? Heitä joku kommentti tuonne, ne on kaikki tosi tervetulleita aina. Ja olisi mukava, jos tykkäät videosta ja tilaat vaikka tämän mun kanavan, jos koet, että siitä on sulle hyötyä. Jos sun on vaikea puhua siitä, kun kumppani loukkaa sua, niin silloin todennäköisesti kyseessä on läheisriippuvuus sun puolelta. Mulla on olemassa semmoinen itsehoitopaketti läheisriippuvuuteen, jolla voit lähteä vapautumaan siitä syvällisesti ihan sieltä kehon ja solujen tasolta. Mä laitan siitä linkin tuohon video alle ja löydät sieltä muutkin mun palvelut linkattuina. Muistutan myöskin, että jos tilaat mun uutiskirjeen, niin saat 2 ilmaista tunneharjoitusta heti käyttöösi. Kiitos sulle tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja kuullaan taas. Moikka!